in the city. In this video, I'm just focusing on practice reading to get used with the words and the pronunciation. So do not too much worry about the meaning of the words and the whole story. So let's start. Julia lähtee äidin kanssa kaupungille ostamaan kenkiä. Nyt bussi tulee. Hei bussi, Julia huutaa. Äiti ja Julia nousevat bussiin. Julia vilkuttaa tädeille ja sedille. Hei hei! Julia saa istua vauvan vieressä. Hei, hän sanoo. Vauva ei sano mitään, sillä on tutti. Oho, vauva huutaa. No niin, nyt se hiljeni. Huutaisiko se vielä? Ei, sillä nyt Julian täytyy painaa nappia, jotta he voivat jäädä pois bussista. Kaupungilla vilisee väkeä. Hei, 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 Julia sanoo. Kenkäkaupassa on paljon kenkiä. Myyjän nimi on Maija. No hei, Maija sanoi. Hei, sanoo Julia. Kohta ostetaan uudet kengät, mutta ensin täytyy mitata Julian jalkaa. Sitten Julia saa koettaa kenkiä. Jotkin sopivat aika hyvin, toiset ovat ihan tyhmiä. Lopulta Julia päättää, mitä haluaa. Nyt on äidin vuoro sovittaa kenkiä. Julia auttaa. Kaupassa on paljon hienoja kenkiä. Mutta missä äiti on? Mitä? Äiti lähtee pois ilman Juliaa. Äiti! Apua! Se ei ollutkaan äiti. Ei, mutta hei, pikkuinen tähti sanoo. Julia ei sano mitään. Missä äiti on?
Julia, täällä minä olen. Äiti huutaa. Oi äiti. Nyt mennään kahville. Äiti sanoo. Hei, sanoo tarjoilija. Hei hei, sanoo Julia.